mukaansa jostakin. Kun ampuu minua, ei toivoa, että vois liikkua. Nyt pitää korjata. Rekka näkyy tuolla, mutta se ei ole. Takkaa ampu joku. 20 sekuntia, että vois liikkua. En tiedä. Tuo tietysti tosi kaukkaa ampuu. Ihan mäenpä. Uskon tuo menee käsi. Mistä se tammu? Ihan perisestä. Mitä vittu, tuolla yks vaunu lentää ylhän. Näkää tuolla. Oli. Mä en näe sitä vaunua. Tulee se sua kohta. Mistä vittu? Mä ajan sitä kohta, mä ammun sitä kohta. Kestää. Tuo ai se on AA. Vittu, sun M10. Mä en tuota nähdä, se tappaa. Se tinga sillä. Eikä tule mun seuraava. Nä ammu sitä tuolla tuolla HN. Eikä, niin ammu joo. Mä joo ajia se ohi vähän, mä kään tappaan tuolla. No niin, paitsi että se kuoli. Tää tulee vituusti jengiä, kato tää homma. Mitä vittu, eikö se kuulukaan? Ei. Joo. Tuo yksi tuhoutu tuosta. Niin. Nyt siinä on enää se yksi helke tuossa takana. Ootko näillä hengissä? Ai se helke. Ootko näin hengissä? Siis sä oot se helke niin. Joo, yhden niistä. Nyt joku puoli. Ai mä ampuin tuo. What? Tuu tuo hengissä vielä se vesi. On se hengissä. Tuo siis henki. Näin. Tapoi kaikki tähän. Näin sano mitään aikaa. No saamme tuli tukkia vähän. Joo, kyllä nää autot. Vittu tulta puoleen haavoitus. Vittu tää homma.